alueelle. Ja jokohan siinä Juha-Matti Aaltonen tekisi turnauksen ensimmäisen maalinsa. Aaltonen, noin! No tuleehan se sieltä vihdoinkin. Takatukka hulmuten Aaltonen karkaa omalta alueeltaan. Joka on jäällä. Suomi jatkaa ykkösylivoimallaan. Tilaa on Sami Lepistöltä keskellä. Tullaan Lepistö. Jättö siihen Mikko Koivulle. Mikko Koivu hyvin täyteen vauhtiin Aaltoselle. Aaltonen tulee väkisin sieltä maalin edustalta ja pistää kiekon komeasti reppuun. Sieltä pelataan loistavasti Juha-Matti Aaltosella laitaan kiekko ja Aaltonen spurttaa sieltä laidasta takatukka hulmuten. Mutta nyt tulee sitten taas tämä Suomen ykkösnyrkki. Sieltä lähtee hyvä laukaus ja siellä on kiekko maalissa. Lepistö toimittaa kiekon maalille ja sieltä sitten päästään ohjaamaan. Ja näin se tämä peli on kummallinen. 8,5 minuuttia ottelun ensimmäistä erää on jäljellä ja ensimmäinen tilanne, joka saadaan nyt jollakin tavalla edes maalille. Ja Juha-Matti Aaltonen, kun siellä mailoinen on välissä 11:28. Maalin edustalla on ikään kuin maskissa ja peittää maalia Hietanen. Nyt pyörii ykkösen peli mallikkaasti. Ja nyt on takatolpalla paikka ja siellä on Kontiola syöttää ja Aaltonen nappaa. Kiekko jälleen läheltä ja ylös. 2-0, 15. Jälleen Pesonen pistää sinne sitten Aaltoselle takaisin Pesoselle. Ja Pesonen ja yleensä rytmikkäästi rummuttaa täällä. Poikittain syöttö ja siellä on! Juha-Matti Aaltonen tällä 3-1. Kyllä on maagista ylivoimaa. Kyllä on maagista ylivoimaa Suomen joukkueelle tällä hetkellä ja Juha-Matti Aaltonen Röglen taikuri. 8:13 ja silloin kun Leijona on juuri pahimmillaan kanveesissa, niin katsokaa jälleen Pesonen Kontiolaa ja sieltä löytyy Aaltonen ja hän hoitaa. Puskee sieltä laidasta sisään ja lyö siihen loistavan passin ja nyt tulee sitten arvostelijalle kylmää kyytiä, kun Juha-Matti Aaltonen takatukka ei hulmua enää, mutta verkko. Niin tämä peli on ollut Aaltoselta koko peli hyvää peliä. Katsokaa kun raitin puolen pelaaja saa sitä mällin Pesoselta, niin sen